olen liittynyt kaikkiin olentoihin. En ole ylempi tai alempi kuin kukaan muu, kuin yksikään elävä olento. Olen äärettömän lapsini kuin kaikki muu. Laboratorioissaan aiheuttaa eläimille kärsimyksiä, harjoittain tuskaa ja tuhoa, tuottaakseen elintasosairauksiin lääkeaineita, harjoittaakseen globaalia bisnestä ihmisten ja eläinten kärsimyksellä. Ei se oo oikein, ei oo, ei oo, ei oo. Ei kuinka! Vapauten vangittu elämä, kaikki kahleet kaikilta pois joo.